Hyvä. Hienosti, Lili. Hyvä, Lili. Kato sen nois piston näkö. Hyvä, Lili. Hyvä, Nami. Jee. Niin, sulla on vähän pyssyyn nikkakarvat. Oho. Ja siis toi on toi Namin leikkiörinä, mutta se on se pelottava pienelle. Se örisee tolleen, kun se leikki. Ja sit mursu painii. Jännä! Ei hätää, Lili. Hyvä! Hienosti! Hyvä! Hehehe. Hyvä! Vähän jännä.